Terve, terve kaikki FutuCastin kuuntelijat. William von der Baalen Slashin studiolla. Nyt me paljastin, missä ollaan. Ja Isaac Rautio Kööpenhaminassa. Moi moi. Hello. Ja hei, ennen kuin esitellään vieras, niin ollaan yritetty nyt rakentaa Instagramiin meidän yhteisöä. Tulkaa sinne keskustelmaan jaksoista tai mistä tahansa muusta. Siellä on myös behind the scenes matskua ja kaikkea muuta vastaavaa. Ja myös vastaavasti, jos teidän mielessä Instagram on surkein mahdollinen paikka tehdä tätä, niin kertokaa, että missä meidän mieluummin pitäisi sitä tehdä, niin jatketaan siellä keskustelua. Mutta Milla Peltonen, tervetuloa vieraaksi. Kiitoksia paljon. Yleensä ollaan annettu heti vieraalle mahdollisuus kertoa omin sanoin vähän, että kuka hän on ja mitä hän tekee, koska meidän omat esittelyt yleensä menee vähän pieleen. Okei. No mä oon tällä hetkellä, voisi sanoa varmaan, että tämmöinen kirjallinen sekatyöläinen ja tietokirjailija. Mulla on kirjallisuuden tutkijan tausta. Oon väitellyt vuonna 2008 Turun yliopistosta Hannu Salaman tuotannosta. Ja pyörinyt siellä akateemisessa maailmassa aikani, mutta oikeastaan tässä nyt useamman vuoden jo ollut vähän niin kuin freelance-pohjalta niitä näitä. Ja mua kiinnostaa kirjoittaa erilaisista muistakin kuin kaunokirjallisuusaiheista, että yhteiskunnallisia ja sitten tämmöisiä elämäntapaan liittyviä aiheita, niin semmoisia on tälläkin hetkellä vähän tekeillä. Kyllä, joo. Se oli kuuntelijasuositus ja en ollut kuullut tästä kirjasta, mistä me haluttiin erityisen paljon puhua. Voidaan puhua muistakin asioista, mutta sitten kun mä sitä vähän googlettelin, en ehtinyt lukea sitä, mutta luen varmaan tämän jälkeen, koska teema oli mielenkiintoinen, niin sä oot kirjoittanut tämmöisen Erakot-nimisen kirjan, niin ilman, että mä pohjustan liikaa, niin mistä se kertoo? No tämä kertoo, niin kuin alaotsikko kertoo, niin omintakeisten suomalaisten elämäntarinoita. Halusin tämän nyt rajata meidän tähän kotimaahan, koska se tuntuu niin kuin luontevalta kontekstilta itselle. Ja tämä erakkous on meillä Suomessa vähän joku semmoinen juttu. Mä huomasin sen tuossa niin kuin suunnilleen varmaan vuosi sitten, kun mä rupesin tätä kirjaa tekemään, että se aina niin kuin nousee mediassa, se nousee meillä fiktiossa eri niin kuin erakkohahmot sun muut, ja sitten tuntuu, että siihen on niin kuin vähän kaksijakoinen se suhtautuminen meillä yhteiskunnassa, niin tätä halusin sitten ruveta perkaamaan, koska tajusin, että meillä ei ole tällaista tietokirjaa, mihin olisi koottu jotenkin tätä meidän niin kuin erakkouden historiaa tai tarinoita, vaikka niitä on valtavasti, niin päätin, että mun pitää se nyt sitten varmaan kirjoittaa, ja halusin oikeastaan sitten myös kartoittaa ennen kaikkea sitä, että mitä se erakkous niin kuin nykyään ehkä on. Onko se ikään kuin samanlainen askeettinen risuparta elämäntapa, mitä aikoinaan on aina kuvattu, vai voiko se olla jotain muutakin? Mikä suomalaisuudessa, en tiedä, onko toi jo liian syvä kysymys, mutta siis mikä Suomessa on? Miksi se on juttu täällä? Onko tämä vaan niin harvaan asuttu maa, että sä vahingossakin joskus joudut erakoksi, kun sulla on talo niin kaukana muista? Niin, se on varmaan osittain sitäkin. Tässä on hauska vielä tämä erakkosana. Mulla kävi ilmi semmoinenkin juttu, että 1700-luvulla erakkosana on vielä tarkoittanut meidän kielessä eri asiaa kuin nykyään. Eli silloin se on tarkoittanut niin kuin oikeastaan vain niin kuin erillistä taloudenpitoa. Ja 1800-luvulla sitten se on ruvennut tarkoittaa sitä enemmän, mitä nykyään. Eli että niin kuin yksinäisyyteen vetäytyvä ja muiden ihmisten seuraa karttava ihminen, ja usein siellä on näitä uskonnollisia syitä. Sitten, että siihen on niin kuin muut kielet sitten ruvennut vaikuttaa tähän erakkosanan niin kuin määritykseen. Mutta kyllähän me, joo, ja sitten meillä on pohjoista erämaata, tunturimaastoa niin paljon, että sinne sitä porukkaa on niin kuin sitten rynninyt eri syistä eri erakoiksi ja nykyään, ja tietysti muuallakin. Kyllä. Mikä se määritelmä sun kirjan mukaan siis on? Onko se nimenomaan vieläkin se, että sä asut yksin ja muista ihmisiä, tai kartat muita ihmisiä, vai voiko erakko olla nykymaailmassa jotain muutakin? No mä lähdin tätä tutkiskelemaan tätä teemaa oikeastaan ilmiötä juurikin vähän epätutkijamaisesti sikeli, että mä en halunnut lyödä mitään hirveän tarkkaa määritelmää ja sitten ruveta katsomaan, että ketkä niin kuin kuuluu siihen tai poikkeaa siitä, vaan lähdin siitä aika niin kuin nykysanakirjamääritelmästä kyllä, että niin kuin yksinäisyyteen vetäytyvä
ja sitten nämä niin kuin uskonnolliset, niin kuin se usein mainitaan nimenomaan, että uskonnollisista syistä yhteiskunnasta vetäytynyt, mutta mä niin kuin laajennan sen kyllä itse niin kuin aatteellisista syistä ehkä, että on toki muitakin aatteita kuin, tai vakaumuksia kuin uskonto, mitkä niin kuin vetää erakoksista. Halusin pitää sen aika avoimena, mutta kuitenkin mä liitän siihen kyllä semmoisen tietyn, niin kuin meidän kulttuurissa siihen liitetään tämmöinen tietty metsäläisyys. Ja että ei tosiaankaan niin kuin ihmisten ilmoille hakemalla haeta, vaan sen pääasiallinen konteksti siinä elämässä on joku muu kuin yhteiskunta tai niin kuin ne sosiaaliset suhteet ainakaan niin kuin ensisijaisesti. Mistä sun kiinnostus herästähän, koska mä oon 27-vuotias, mä en voisi kuvitella olla yksin. Tai siis ainakin sanotaan, että entistä enemmän pelottaa yksinäisyys, mutta jopa yksinolo. Ja mä luulen, että me voidaan puhua noista kahdesta käsitteestäkin, että onko se sama asia. Mutta miten sulla itsellä, miten sulla sun kiinnostus lähti? Joo, näitä vähän vaikea aina jälkikäteen kartoittaa, että mistä sitten lopulta lähti. Mutta tämmöinen muistikuva mulla on, että mä luin Juhani Ahon romaanin Rauhan erakko, joka on 1900-luvun alkupuolelta. Ja kertoo tämmöisestä niin pasifistisesta uskonnollisesta erakosta jossain tuolla, ei Suomessa, mä en nyt ihan tarkkaan muista, onko sitä tarkkaan määriteltykään, jossain vuoristoissa eleskelee. Ja siitä mulle jotenkin niin kuin jäi mieleen, että niin pyöriin tämä, että erakko, että mitä se niin kuin on. Ja sitten sen jälkeen mä rupesin niin kuin huomaamaan sanomalehdissä ja niin kuin netissä ja kaiken maailman keskustelupalstoissa, että sitä erakkosanaa käytetään meillä tosi paljon. Ja on myös niin kuin lehtijuttuja, varsinkin kesäisin, että tämmöinen niin kuin luontoon vetäytynyt ihminen nyt löytyy täältä sitten jostain ja hän elää eriskummallisesti. Et meidän niin kuin mediassa myös niin kuin rakastetaan tämmöisiä, just näitä tämmöisiä vähän vaihtoehtoisia elämäntapatarinoita ja usein nimenomaan siihen liittyy tämmöinen metsäläinen erakkous. Kyllä, niin sä sanoit Iisakin, että pelottaa olla yksin ja niin kuin yksinäisyys, tämmöisiä asioita. Se on mun mielestä niin kuin jännä. Niin kuin ne on jänniä käsitteitä. Ja jotenkin niin kuin se tuntuu just nimenomaan siltä, että ihmisillä on tosi vaikea, tai niin kuin yksinäisyyttä jotenkin niin kuin pelätään tosi paljon, ja jopa niin kuin ihmisillä on tosi vaikea olla yksin edes pieniä hetkiä enää. Se on aika jännä. Mä oon miettinyt itse, että missä se johtuu, koska eikö se niin kuin loppupeleissä kuitenkin, niin yksin oleminen on ehkä yksi tärkeimpiä taitoja, mitä ihmisellä voi olla. Ja tavallaan tärkein ihmissuhde on sun itses kanssa, että et jotenkin jos sitä niin kun pakenee sillä, että sun pitää koko ajan olla jonkun seurassa, niin sit ongelmat on jossain muualla. Mm. Et tätä on niin paljon pohtinut, koska niin itse viihtyy ainakin yksin. En voi sanoa, että silleen niin välttämättä kyllä kaipaa ihmissuhteita, mutta kyllä on hyvin paljon hetkiä, missä on kiva myös olla vaan itseksensä. Ja en tiedä, onko se sama asia, mut se ei, on niin kyllä jännä. Mä rakastan asua yksin yksiössä, se on eri asia, mutta mä oon kuitenkin niin kuin vilinän keskellä kaupungissa, mikä, ja se tuntuu jotenkin erilaiselta. Mutta ehkä se yksinolo, no siis nehän on monella tapaa varmaan eri käsitteitä. Se, että sä oot yksinäinen ja sä voit olla varmaan väkijoukossakin yksinäinen. Niin, kyllä, kyllä. Joo, toi, tässäkin muuten suomen kielen sana yksinäinen tai yksinäisyys, se voi tarkoittaa noita kahta eri asiaa. Eli yksinolo tavallaan semmoisena niin kuin aika neutraalina asiana. Kaikkihan nyt jossain kohtaa on yksin. Ja sitten toisaalta yksinäisyys, siihen liitetään sitten taas vähän semmoinen niin kuin kärsimys ja ehkä joku traaginenkin ja just tämmöinen pelottava puoli. Mutta ne niin kuin selvästi on kaksi eri asiaa. Niin, kyllä. Ylipäänsä ehkä tuntuu, että tai niin kuin vaikuttaa siltä, että myös ihan niin kuin yksin oleminen hetkellisestikin voi olla monelle niin kuin vaikeeta. En tiedä, tämä ei nyt pohjaudu mihinkään, tämä ei ole mikään empiirinen havainto, mutta mitä niin kuin tunnistaa ympäriltään myös. Niin, toi on mielenkiintoista. Tässä varmaan joku voi olla sitten meidän myös joku ikä- tai sukupolvierokin, että ja sitten, että mistä, jos sä katsot tätä asiaa täältä pääkaupungin näkökulmasta, niin se on varmaan eri kuin minulla sitten taas tuolla jossain Pirkanmaan pohjoisosissa,
ja niin kuin muualla harvaan asutuilla alueilla, että se, niin. Se on ehkä luontevampaa ihan niin kuin monille syntyjään sitten jo siellä, mutta onhan se varmaan niinkin, että koko tämä tämmöinen some- ja verkkomeininki on myös lisännyt sitä, että ihmisillä koko ajan pitää olla joku. Niin, piti just sanoa, että onko nykymaailman erakossa oleminen oikeasti se, että sä et ole somessa, että vastaako se melkein jo sitä tietyllä niin, tapaa? Niin, no mun erakoissa on semmosia, esimerkiksi Marketta Horn, joka on tämmöinen tunnettu aika linkolalainen erakkonainen, no. niin hän on kyllä hyvin tiivistikin pitää kotisivuja ja ei tietenkään niin päivittäin ole verkossa ihmisten kanssa yhteydessä, mutta kuitenkin silloin tällöin, että hänestä se on niin kuin kuitenkin ihana asia. Et usein kyllä ajatellaan vähän virheellisesti, että erakko olisi jotenkin hirveän epäsosiaalinen. Ei siitä välttämättä ole kyse, vaan juuri siitä, että niitä sosiaalisia tarpeita on selvästi ehkä vähemmän, ja sitten ne ihmiset on tavallaan, ehkä se kuuluu myös siihen introverttiyteen, että ei tarvita niin hirveitä määriä niitä ihmisiä, eikä myöskään haluta niin kuin kuormittaa elämää liialla niin kuin sosiaalisella ja muulla hässätyksellä. Just niin. Kuulostaa ihan kivalta. Mm. Puhutaanko näistä henkilöistä? Tai siis toi moderni maailma, mulla tuli mieleen, mä laitan vaan muistiin. Oletko kuullut semmoista käsitteistä kuin hikikomori? Tai tämähän kuulostaa. Kerro me voidaan puhua näistä myöhemmin, siis, mutta semmoisia modernin maailman erakoita, kun sä puhuit, sanoit tuossa Vili, että mikäköhän on semmoinen modernin maailman erakko, niin Japanissa ainakin tämmöinen ilmiö, missä yli miljoona, lähentelee jopa 2 miljoonaa niin nuorta miestä on niin kuin kasvanut maassa, missä työkulttuuri, populaarikulttuuri ja ylipäätään tämmöinen niin kuin tämä valtavirtakulttuuri on koetaan niin mahdottomaksi ja niin varmaan jollain tavalla vastenmieliseksi, että päätetään, tehdään aktiivinen päätös, että ei osallistuta ja jäädään kotiin ja tätä kutsutaan siis ihan niin kuin terveysministeriöllä on sille termi, tämä hikikomori, koska se on niin yleinen juttu alkaa jo olemaan Japanissa, että nuoret miehet, niin kuin pääasiassa nuoret miehet, myös nuoret naiset, hyppää yhteiskunnasta pois, jää kotiin ihan aktiivisena päätöksenä. Ja tämä on mun mielestä on tosi mielenkiintoista, että on hyvin. Sua saattaisi kiinnostaa. Voidaan tämän jakson jälkeen, mä voin lähettää sulle jotain linkkejäkin siitä, jos sua kiinnostaa katsoa. Se on tosi mielenkiintoista. Mutta mun teki mieli kysyä, että voidaan puhua noistakin myöhemmin, mutta haluaisin hyppää sun kirjan esimerkkeihin. Minkälaisia erakoita Suomesta löytyy? Ihan kaikenlaisia. No mähän nyt en malttanut olla tekemättä sitä tässä kirjassa, vaikka mä tosiaan ajattelin, että mä yritän painottaa näihin nykymaailman erakoihin, ja niihin mä nyt sitten lopulta painotunkin, mutta mulla on pari ekaa lukua tässä kirjassa. Mä oikeastaan käyn läpi sitä, varsinkin mitä 1900-luvulla, minkälaisia tyyppejä meidän niin kuin tarinoista ja kaikenlaisia lehtijuttuja ja muita, mitä sieltä löytyy. Joitakin elämäkertoja myös on erakoista. Ne on aika monet tämmöisiä kyllä niin kuin Lapin risupartoja kyllä. Ja sitten kullankaivajissa on perinteisesti ollut semmoisia sodankäyneitä miehiä, jotka 40-luvulla halusi sitten, eivät olleet enää valmiita jotenkin alistumaan yhteiskunnan käskytettäväksi, vaan halusivat ehkä niinku semmoisen vapaamman elämäntavan ja sitten kuitenkin tehdä työtä, eli kaivaa kultaa lapiolla. Että se on niinku omanlaisensa erakotyyppi. Mutta sitten mulla on näitä, voisiko sanoa nykyajan erakkoja, mulla on tässä kirjassa 6 kappaletta, ja ensimmäinen mulla oli tämmöinen kuvataiteilijaerakko, johon olisin halunnut kyllä tutustua, mutta hän oli sitten kuollut vuonna 2015. Mutta se oli semmoinen salapoliisi jäljitys oikeastaan, miten mä sitten pääsin hänen tarinaansa käsiksi niin kuin hyvin pienien vihjeiden kautta. Ja sitten lopulta pääsin hänen lapsuuden kirjeisiinsä ja niin kuin ihan mielettömän kiehtova. Ja kävin siellä hänen mökissään Kultakurussa, missä hän oli sitten asunut 70-luvun puolivälistä lähtien suunnilleen. Mutta hänellä oli kuitenkin Helsingissä pieni yksiö, jossa hän oli talvisin ehkä 2 kuukautta, koska hänellä oli myös taidesalongissa näyttely suunnilleen joka toinen talvi, että hän kävi sitten viimeistelemässä työnsä
siihen, että tämmöinen niin kuin taiteilijatyyppi, sitten mulla on tämmöinen omavaraistilallinen, joka on oikeastaan uupunut työelämään ja sen takia sitten hypännyt, voisi sanoa, että tietyllä tavalla yhteiskunnan ulkopuolelle, koska pyrkii mahdollisimman omavaraisesti elämään. Ja sitten mulla on tämä Marketta, jolla ekologisuus, tämmöinen aika linkolalainen ekologisuus ja sitten myös se semmoinen niin kuin systeemin vastaisuus, myös niin kuin rahatalouden joku tämän, ja tämän nykymeiningin vastaisuus. Ja sitten mulla on yksi tämmöinen ortodoksinen yksinkilvoittelija, Rasimäen erakko. Suomessa tietysti ortodoksi yhteisö, ja me voidaan tietysti puhua, että on niin kuin erakkoyhteisöt, mutta sitten tämä Rasimäen erakko on tämmöinen ainoa poikkeus meillä Suomessa, joka on niin kuin yksin elävä munkki, ihan niin kuin vihitty munkki. Et hän kieltäytyi haastattelusta, mutta hän on sitten kuitenkin antanut haastatteluja lehdille ja jopa radioon, että mä sitten kuitenkin niin kuin kerroin myös hänen tarinansa. Ja sain häneltä sitten palautteen tämän kirjan jälkeen, että kaikki ok, mikä oli ihan hauskaa, koska mä ajattelin, että mitä hän mahtaa sitten lopulta tuumia, kun mä oon kirjoittanut hänestä, vaikka hän kieltäytyi niin kuin puhumasta tai antamasta haastattelua. Että. Mutta ainahan silloin, jos on jo lähdeaineisto olemassa, niin se on mahdollista. Sitten mulla on tämmöinen Martti Anttila valokuvaaja, joka on elänyt buddhalaisena munkkina, erakkomunkkina tuolla, nyt unohdin missä. Joku toinen maa? Niin, juu, siellä Intian, siellä Sri Lankassa, mikä se on, jossain siellä. Niin, eli hän eli muutaman vuoden tämmöisen hyvin askeettisen buddhalaismunkki, erakkomunkkivaiheen, mutta sitten luopui kaavustaan. Se on muuten buddhalaisuudessa paljon niin kuin, tavallaan helpompaa luopua siitä. Että hänelle se jäi tämmöiseksi niin kuin, elämänvaiheeksi. Mutta sekin on mielenkiintoista, että miten hän kertoi sitä, että miten hän niin kuin, sitten päätyi siihen ratkaisuun. Ja sitten mulla on vielä tämmöinen kausierakko-tyyppi Leo esimerkkinä siitä, että kuinka joillakin ihmisillä on kasaantunut ehkä niin rankkoja elämänkokemuksia, että he alkaa kaivata sitä, että he lähtee ihan vaikka muutamaksi kuukaudeksi vuodessa, niin kuin vetäytyy jonnekin yksinäisyyteen parantelemaan niitä haavojaan. Ja hän on myös löytänyt tämmöisen omatoimisen kirjoittamisen sitten, eli omakustanteita julkaisee sitten myös, millä hän tavallaan sitten terapoi itseään. Eli mä oon yrittänyt tässä kirjassa vähän niin kuin erityyppisiä henkilöitä nostaa esimerkkinä esiin ja ehkä just esimerkkinä siitä, että kuinka ne ei todellakaan edää välttämättä ole kaikki ihan sitä samaa tyyppiä kuin vaikka ne kullankaivaja-erakot siellä Lapissa 40-luvulla. Ei todellakaan. Mulla tulee siis ensimmäisenä mieleen se, että onpa monta erilaista syytä olla erakko. Niin, on. Et onpa tossa oikeasti siis, siinä oli vapaaehtoisesti vetäytyneitä ja sitten jollain tavalla pakotettuja, tai jonkun niinku olosuhteen edessä pakotettuja. Ja sitten semmoisia, mä en tiedä, olisiko esimerkiksi tämä, kuinka vapaaehtoista se on, jos sä koet elävässä maailmassa, mikä ei millään tavalla sovi sun omaan elämäntyyliin, niin onko se vapaaehtoinen erakoituminen siinä vaiheessa? Jos kokee vaan, ei koskee vaan niin kuin täydellisen kyvyttömyyden sopeutua? Niin, tämä on hyvä kysymys. Mun mielestä mä luulen, että tuohon ei ole mitään niin kuin lopullista ratkaisua. Eihän me ikinä tiedetä täysin, että mikä. Usein asiat on monien juttujen summia myöskin. Ja sitten me voidaan jälkikäteen miettiä, että onko joku ollut niin kuin selkeä valinta. Mutta kyllä monilla näillä nykyerakoilla tuntuu olevan jotenkin, että he jossain kohtaa tekee sen aika radikaalin, tämmöisen aika aatteellisen valinnan sitten. Ja nimenomaan, että kääntää selkäänsä sille nykyyhteiskunnan meiningille. Onko siis jotain yhdistäviä tekijöitä? Nämä olivat nimenomaan niin erilaisia esimerkkejä. Mainitsit uskonnon, tuli pari kertaa tuossa, ja just se, että tietynlainen pakotettu. Tai niin kuin se, että sinut on pakotettu siihen, mutta löytyykö mitään niin kuin semmoisia muita
Et voiko niinku yleistää, että erakko on tietynlainen ihminen? Ei varmaan. Niin, ei varmaan. Mä ehkä voisin lähteä jotenkin niin, että mitä erakko tuskin ainakaan on. Mä luulen, että mikään hirveän ekstrovertti tapaus nyt ei ehkä niinku viihdy hirveän pitkään erakkona. Jolle ei ole sitten koko ajan somessa, mutta, tai jotain. Että joo. Toi on mun mielestä vaikea, mutta se ehkä ainakin, että ei joku tämmöinen niin kuin yhteiskunnassa menestymisen tarve, sitä ei ole, tai sitten se on jo mennyttä elämää. Et joillakinhan se niin kuin elämänmuutos voi olla hyvin radikaalikin sitten, kun tehdään tämä hyppäys sinne erakkouteen. Kyllä. Mä tiedän, jaatteko te tämän saman käsityksen? Mulla ei tule mieleen, tai jos me mielletään erakkous jonkunnäköiseksi introverttiuden ääripääksi tai niin kuin ääriilmentymäksi, niin mä en keksi, ja sit mä luulen, että populaarikulttuurista voi voidaan vähän pitää jopa myös semmoisena outona juttuna, tai siis aika pitkältäkin varmaan pidetään aika outona, mystisenä juttuna, ja jopa siis... No ainakin mulla tulee heti semmoinen niin kuin selkäyden reaktio, että tuossa on pakko olla tapahtunut jotain, niin kuin, joku on mennyt pieleen, kun joku ihminen on erakoitunut. Mutta mä en keksi mitään vastaavanlaista ekstroverttiudelle, minkään vastaavanlaista tämmöistä niin kuin epätervettä niin kuin ekstroverttiuden ääripäätä, että toi tyyppi hengaa koko ajan vaan ihmisten kanssa, onko sillä kaikki hyvin? Se vaikuttaa vaan tosi hyvältä ja sosiaaliselta. Kyllähän niitä ääripäitä on. Ihan vaikka kuinka paljon ärsyttäviä ekstrovertteja. Niitähän löytyy siis niin kuin, tämmöisiä ylioutoja, joilla ei ole mitään niin kuin sosiaalisia semmoista, niin kuin, tavallaan ymmärrä mitään niin kuin, sosiaalisia normeja, eli pommittaa sua viesteillä ja niin kuin jatkuvasti vaan koko ajan, niin kuin, ei pysty ikinä olemaan niin kuin, tavallaan, niin, ei löydy semmoista niin kuin, sosiaalista tahdikkuutta tavallaan. Niin kyllä mun mielestä se on niin kuin ekstroverttiuden ääripää. Ei se tietenkään ihan sama ole kuin se, tai jotenkin se tuntuu niin paljon, ja varmaan ekstrovertiltä tai edes ambivertiltä se, että sä olisit kokonaan poissa ja asuisit yksin ja olisit niin kaukana muista ihmisistä, niin se tuntuu jotenkin vaan oudommalta. Mutta ei se nyt sekään ole ihan ikään kuin normaalia se, että joku niin kuin, tavallaan sitten jatkuvasti ikään kuin häiritsee muita. Tai ehkä se voisi olla semmoinen tietty ekstroverttiuden ääripää. Niin, ettei tavallaan... Sä kuulostaa vähän erakolta. Ehkä vähän. Joo, niin just, että ei niinku tajua... sitä rajaa jotenkin kunnioittaa sen itse ja toisen välillä. Niin. Joku tämmöinen. Joo, mutta silti mä nyt haluaisin vähän, kuulin tuolta nyt, kun sieltä ruudulta sanottiin, että vähän tämmöinen erakkous epäterveenä jonain ilmiönä. Mä sitä haluan nimenomaan kyllä niin kuin sotia semmoista ajatusta vastaan. Että hyvin usein on, tässä kirjassakin tuon esiin sitä, että kyllä meillä kirjallisuudessa ja just niin kuin sanoit, populaarikulttuurissa on ja ihan yleisissä mielipiteissäkin helposti se ajatus ollut aina varmaan, että noissa ihmisissä on jotain tosi outoa, että, ja just se, että varmaan on jotain traagista, jollei jopa rikollista ja häpeällistä siellä taustalla. Ja tätä tarinaa kerrotaan myös niin kuin kirjoissa. Ja usein tarinoissa on myös sitten semmoinen käännekohta, kun ihmiset tulee ja tutustuu erakkoon, ja erakko pikkuhiljaa avautuu, käy ilmi, että hänellä on joku hirveä synti, joka on painanut häntä, ja kun hän sen tunnustaa, niin sitten hän vapautuu siitä, ja hän myös vapautuu siitä erakkoudestaan, millä tavallaan annetaan vähän ymmärtää, että erakkous olisi aina vaan niin kuin negatiivinen ilmiö. Kun mun mielestä kuitenkin monet näistä munkin kirjan henkilöistä ja tarinoista, mitä mä oon kuullut, niin ne kertoo ihan niinku tyytyväisistä ihmisistä. Ne on niinku lintujen ja kettujen kavereita ja sit niillä on ystäviä, mutta ne ystävät ehkä käy niinku pari kertaa vuodessa heidän luona tai muuta. Ja sit he, niinku nämä Lapin erakotkin, he on käynyt ehkä pari kertaa vuodessa kauppareissulla kirkonkylällä ja viipynyt siellä muutaman päivän niinku hyvinkin paljon ihmisten ilmoilla, että et ei se niinku pelkästään sitä semmoista jotenkin itsestä, niinku itseensä kääntynyttä mökötystä ole se touhu. Joo, ei varmasti. Se on varmaan paljon tosi. Olisi todellakin, tämä Hakko on kyllä mielenkiintoinen esimerkki itse asiassa.
mainittu sitä aikaisemmin, että meillä on ollut, se ei ole ehkä ihan sama asia, mutta kuitenkin yksin tai modernista yhteiskunnasta ulkopuolella elävä tyyppi ja elää todella todella hyvää rauhallista ja omien arvojensa näköistä elämää ja eläisi varmaan paljon onnellisempana tai elää varmaan paljon onnellisempana siellä kuin eläisi mun paikalla. Ja siinä tulee mieleen se, että mulla on edelleen toi vapaaehtoisuus mielessä, koska mäkin näen ja varmaan me kaikki nähdään modernissa yhteiskunnassa paljon semmoista, niin kuin voi sanoa varmaan sanan mätä, siis että tää ei vaan toimi, tää on semmoista niin kuin jonkun kauniin ja kimaltelevan peittävää mätää. Ja se riippuu ihan siitä, että mihin sä pystyt laittaa sun huomioon. Et jos sä pystyt tavallaan keskittymään siihen positiiviseen, sulla ehkä menee elämässä kaikki suht koht hyvin, ja sulla on joku polku tässä koko systeemissä, niin ehkä sitten se kelpaa. Mut jos sulla ei ole sitä, niin se tuntuu kyllä todella, en mä tiedä. Sitten joku toinen osa musta kyllä näkee sen, että onko nämä ihmiset enemmän järjissämme kuin me. Niin, nämä ihmiset, jotka vetäytyy. Sekin on ihan hyvä kysymys. Mutta kyllä se ainakin monilla, niin kuin tälläkin esimerkillä, mikä sanoit, että se joku sellainen elämänkatsomus ja vakaumus on niin iso ja perustava asia, että silloin on vaan alettava elää sitä oman näköistään elämää. Ja tosiaan niin kuin sanottu, niin kyllähän voidaan ajatella, että myös tämmöinen on olemassa just tätä tämmöistä yhteisöllistä erakkoutta, jos ajatellaan näitä tämmöisiä omavaraisia yhteisöjä ja aatteellisiakin yhteisöjä. Niissä on kyllä usein ollut, Marketta Horn on ollut kehittelemässä Suomessa myös eräitä semmoisia ekoyhteisöjä. Niissä vähän ongelmana on se, että usein niihin ajautuu henkisesti jo hyvin rikkinäiset ihmiset, joka ei niinku ole ikään kuin pärjännyt tässä nykyyhteiskunnan menossa. Et sit lopulta se niinku yhteisökään ei sitten voi hirveän hyvin. Et kyllä niillä on ollut usein tapana sit jotenkin murtua sen systeemin. Tälläkin hetkellä kyllä on olemassa joitakin yhteisöjä. Luuletteko, että olisi enemmän ihmisiä, jotka eläisi vaihtoehtoisia elämäntapoja, jos se olisi hyväksyttävää enemmän tai se olisi enemmän sosiaalinen normi, ja B, mä en tiedä mitä se edes vaatii, varmasti se niinku periaatteessa, kysytäänkö näin, miten niinku esimerkiksi erakot elättää itteensä, koska tietenkin jos sä asut muusta sivilisaatiosta pois, tai ainakin suuren osan vuodesta, niin jollain pitää kuitenkin elää, vaikka varmasti elinkustannukset on aika paljon halvemmat kuin vaikka Helsingin keskustassa, jossa vuokrat on kuitenkin isoin kulu kaikille. Joo, kyllä. Siis tässä tullaan yksi, että ei erakokaan voi täysin yhteiskunnan ulkopuolella olla. Että kyllä kaikista pitää vähän maksaa. Kukaan ei viljele, niin kuin elä pelkästään sillä omalla viljelemällä jutuilla, ja meillä on aika byrokraattista tämä meininki Suomessa kuitenkin nykyään. No esimerkiksi tässä nyt, kuvataiteilija Klaus Backberg, esimerkiksi hän sai jonkin verran myyntituloja taidekaupoista, jotka oli hyvin vähäiset, mutta kuitenkin, ja sitten sai ehkä muutaman kerran elämässään apurahan, taiteilija-apurahan sen niin kuin esimerkkinä. Ja sitten tämä Rami, joka on enimmäkseen omavaraistilallinen, niin kyllä hänellä kuitenkin, hän on parturikampaaja ja puutarhuri edellisiltä ammateilta, eli hän saattaa edelleen tehdä joitakin keikkahommia hyvin harvoin. Ja sitten myös myy marjoja ja niin kuin tämän tyyppistä, mutta hyvin niin kuin pienimuotoista. Ja ketäs muita mulla tässä. Sitten tietysti ortodoksinen yksinkilvoittelija, no hänkin on pystynyt, kun hän on saanut erikoisluvan elättää itse itsensä, luostareissahan se systeemi on vähän eri, niin hän on pitänyt jotain tämmöisiä ikonimaalauskursseja pienimuotoisesti ja näin. Että kyllä tietysti, mutta se sitten rajoittuu tosiaan, tai siis siihen, että tehdään se, mikä on
tai pyritään hankkimaan tuloja sen verran, kun on välttämätöntä, että ei niitä sitten ylenpalttisesti rikkauksia ja mammonen perässä juosta. Eikö niin kuin tavallaan nykymaailmassa niin olisi myös mahdollista ainakin niin kuin, olla niin kuin asua erakossa, koska niin kuin teknologia on niin pitkällä, että periaatteessa kuka tahansa voisi lähteä erakkoon, kunhan siellä on jonkinlainen nettiyhteys ja sulla on ehkä jonkinlainen tietokone. Ja sen jälkeen, ja se ei ole tietenkään ihan ehkä samanlaista tämmöistä perinteistä erakkoutta. erakkoutta, niin. Mutta kuitenkin niin kuin tavallaan, koska yksi trendi, mistä paljon puhutaan ja mitä ehkä korona saattaa vahvistaa, on ollaan puhuttu tämmöistä deurbanisaatiosta, tuleeko se ikinä. Kaikki niin kuin kaupungistuu ympäri maailmaa. Missä vaiheessa niin kuin ihmiset kyllästyy siihen, että on huono kaupunki-ilma, liikaa ihmisiä, ahdasta, korkeat vuokrat. Joo, on kaikki palvelut, mutta niin kuin 10 vuoden päästä viimeistään niin saat dronella ruokakaupat tai ruokaostoksetkin minne tahansa päin niin kuin Suomeakin luultavasti. Ja kaikkea tämmöistä saat nytkin jo melkein. Joo. Niin nyt on niin kuin ainakin enemmän mahdollista kuin pitkään aikaa elää ihan niin kuin täyspainosta normaalia elämää tai niin kuin ikään kuin normaalia elämää niin kuin kaikkien samojen palveluiden ääressä. Et sen ei tarvitse olla ehkä enää niin ikään kuin radikaalia, että se jättäydy täysin niin kuin myös samalla yhteiskunnan ulkopuolella tai ainakin niin kuin melkein täysin. Niin, luuletteko, että se on asia, mikä ehkä yleistyy? No mä sanoisin kyllä niin, minä en usko tuohon. Tai siis se menee varmaan just niin kuin se on tähän astikin jo näyttänyt enimmäkseen menevän. Koronavuosi on korostanut sitä, että ihmisillä on sekä kaupunkiasunto että kesämökki. Ja silloinhan sehän on vaan yksi ilmentymä tästä meidän kulutus- ja jotenkin hyvinvointi, jotenkin mielihyvähakuisesta elämästä, että on niin kuin vaihtelua ja molemmissa pitää olla tosi tasokkaat meiningit, että tämmöiseksi tämä maailma on niin kuin, tämä tuntuu olevan se valtavirta enemmän kuin se, että vaikka tosiaan niin kuin sanoit, niin mahdollista olisi toi, mutta silti halutaan vähän niin kuin molemmat, vai mitä? Joo, no mun tekee mieli antaa valitettavasti vähän pessimistinen vastaus. Mä luulen, että, tai mä oon miettinyt tätä muutenkin, että mikä on se sukupolvi ja milloin se alkaa tapahtumaan, että joku lapsi kasvaa ja kasvaa sillä ajatuksella, jollain tämmöisellä kollektiivisella sukupolviajatuksella, että mikä ihme tämä juttu on, minkä te olette rakentanut meille ja me ei itse olla edes huomattu, kaiken niin kuin tiimellyksen keskellä, mitä ollaan tehty, ja nykyäänkin puhutaan resilienssistä ja puhutaan ketteryydestä ja puhutaan ikuisesta oppimisesta ja puhutaan niin kuin nopeudesta ja puhutaan kaikista tämmöisistä asioista, mitkä on todellakin varmaan elintärkeitä taitoja tulevaisuudessa nopeasti muuttuvassa maailmassa, mut samalla pystyy ymmärtämään niiden käsitteiden uuvuttavuuden. Japanissa tätä jo tapahtui varmaan monissa muissakin paikoissa. Ja se on jo jonkunnäköistä modernin maailman erakkoutta. Että sä voit miljoona kaupungin keskellä lukittautua omaan yksiösi, eikä kukaan tiedä, että sä oot siellä. Joo, toi on kyllä aika raju juttu. Mun täytyy vähän tutustua tuohon. Mutta siis toihan on, siis jos se laajenee ton tyyppinen ilmiö, silloinhan sillä on myös yhteiskunnallista merkitystä, eikö vaan? Silloinhan se on tavallaan niin kuin liike. Eli jos nyt ajatellaan, että niin useinhan meidän yhteiskunnassa jotkut jopa moralisoi erakkoja siitä, että tavallaan, että meidän verorahoilla, tai tavallaan, että he eivät enää halua osallistua sitten niin kuin tämän yhteisen ihanan yhteiskunnan ylläpitämiseen. Monet kyllä on tehnyt sen. Joo, nyt mulla karkas ajatus, mihin mä olin menossa tässä. Mutta tavallaan, että meillä se nähdään kuitenkin niin, että ne on yksittäisiä ihmisiä, joihin me joko suhtaudutaan vähän ihannoivasti, koska he ovat uskaltaneet tehdä näin, tai sitten just moralisoiden, että he ei enää halua niin kuin maksaa veroja ja näin. Mutta silloin, jos se laajenisi yleisemmäksi, niin silloinhan siinä olisi just tosiaan tämmöistä yhteiskunnallista liikevoimaa, ja silloinhan sehän olisi hirveän mielenkiintoista kyllä. Joo, kyllä.
Niin joo, ei ole varmaan kauhean isoja erakkolobbausjärjestöjä. Että niin, niistä ei varmaan, he ei varmaan saa ääntään kuulluksi aika paljon. Se on varmaan yksi erakkouden piirre. Niin. Niin, kuin, niin. Niin. Tällainen omavaraisopisto mun tietääkseni on kyllä olemassa. Mutta se on, no siinä on samoja, siinä on yhteisiä piirteitä toki erakkouden kanssa. Tietty yhteiskunnallinen ulkopuolisuus, mutta kuitenkin vähän eri. Se vähän kyllä pistää miettimään, koska siis mun maailmankuvaan ja jopa siis niinku poliittisenkin katsomukseen kuuluu ajatus siitä, että me eletään yhteisössä, missä kaikki jotenkin niinku, kaikki pitchaa jonkun oman määränsä siihen, että niinku tämä yhteisö voi niinku jollain tavalla pysyä kasassa ja kaikki jollain niin kuin materiaalisella tavalla pitää on toisiinsa sidottuina kuitenkin sille, että vapaus pysyy ja vapaus on yksilövapaudet ja kaikki nämä muut asiat, en mene liian syvästi siihen, mutta kuitenkin ajatus on tämä. Ja se on todella niin kuin totalisoiva ajatus ikään kuin. Ja se on itse asiassa niin kuin hauska, se on hauska tämmöinen niin kuin hauska hyppy, minkä mä teen, koska siinä mä oletan, että kaikkien muidenkin ihmisten pitäisi kuulua siihen. Ja sen saman hypyn yhteiskunta tekee omine normeineen ja lakeineen. Joo, joo, kyllä se varmaan vähän näin on. Mut sitten me voidaan, mäkin tajin taas tämmöisen hypyn, että yksi syy, mitä useampi ihminen on mulle sanonut ja mitä mä itsekin olen ajatellut, että meille kyllä jotenkin yhteisönä ehkä erakot on myös jotenkin sillä lailla todella tärkeitä, että ne on niinku peilejä meille. Eli silloin, kun me tavataan tai tiedetään joku näin eri tavalla elävä ihminen, me aletaan niin kuin miettiä, että minkä takia ja onko siinä, että miksi minä sitten ehkä elän juuri näin ja miksi hän näin. Että se voi laittaa niin kuin erilaisia prosesseja ja jotenkin antaa mahdollisuuden peilata nimenomaan sitä omaakin arvomaailmaa. Mutta, kyllä. Esim. Linkolan niin. Haastattelu, johon oli kiva katsoa, vaikka ei ollut samaa mieltä asioista, niin jotenkin se kertoi, se oli niin jonkunnäköinen niin kuin mittatikku sille, että mitä tapahtuu ja että miten niihin asioihin voi myös suhtautua. Niin, kyllä, kyllä. Niin, kyllä aina tarvii niin kuin skeptisyyttä ja vähän niin kuin haastoa siihen jos kukaan ei haasta sitä, mitä tapahtuu, niin sitten me eletään jossain aika pelottavassa paikassa, että kyllä se niin kuin selvästi on silleen, että ei me ikinä tulla keksimään mitään semmoista mallia, mikä sopisi kaikille ja kaikkien niin, psyykeille niin. Ja elämäntavoille. Et tietenkin meidän pitää mennä sen mukaan, mikä toimii valtaosalle, mutta kyllä niin kun katsoo niin instituutiot ja tavat rakentaa yhteiskuntaa, niin vaikka se on tietty jatkumoi, niin kyllä myös uusia ideoita tulee. Ja on hyvinkin mahdollista, että 100 vuoden päästä niin meillä on enemmän erakoita. On myös mahdollista, että semmoisessa 100 vuoden päässä olevassa maailmassa niin kukaan ei pysty mitenkään enää elää erakossa, että eihän sitä tiedä. Mutta kyllä se vaikuttaa niin kuin enenevissä määrin mahdolliselta. Kyllä, kyllä. Ja samaan aikaan maailmakin on avoimempi kuin ikinä ja ihmiset asuu myös ympäri maailman ja pitää tämmöistä diginomadeista esimerkiksi, jotka reissaa vaan läppärillä ja repulla ympäri maailmaa ja elättää itsensä Instagram-tileillä tai YouTube-kanavalla tai nettikaupalla tai mitä ikinä nämä onkaan. Ja elää sitten, niin kuin, ottaa tulonsa vaikka dollareissa ja sitten elää maissa, missä hintataso on aika alhainen. Ja niin kuin tämmöistä tehdään paljon. On sekin tietynlaista nomadiutta ainakin, vaikka se ei ole ehkä sama asia kuin erakkous. Mutta kuitenkin tämmöisiä niin kuin elämäntapoja kyllä tulee ja ne on mahdollisia nyt. Ei 80-luvulla välttämättä olisi samalla tavalla pystynyt tekemään, ellei sulla ollut iso niin kuin pesämuna jostain kerättynä ja sitten sä pystyt lähteä. Nyt sä voit lähteä periaatteessa nollasta ja mennä minne tahansa. Ja mulla on tuttuja, jotka elää myös asuntoautoissa ja ajaa vaan paikasta toiseen. Siis kaikkea tämmöistä tulee. Kyllä, kyllä. Ja kyllähän näistä on juuri mediakin välillä kovastikin kiinnostunut, että näitä tarinoita nostetaan. Että kyllä, joo. Ja tavallaan heistä myös rakennetaan tietynlaista semmoista sankarikuvaa, että he on rohkeasti ottaneet sen hypyn vähän johonkin tuntemattomampaan ja vapaampaan. Ja paljon puhutaan siitä niin kuin hamsterin pyöristä ja kaikista tämmöisistä termeistä, että olisi kyllä. Jotenkin. Ja varmasti jotenkin mä uskon, että monessa ihmisessä piilee jonkinlainen semmoinen vapauden kaipuu. Tuskin se on noin radikaali, kun ehkä sitten näiden nomadeilla tai erakoilla, mutta varmasti niin kuin nimenomaan niin kuin sanoit, että se on hyvä peili ja siellä on semmoisia asioita, jotka olisi hyvä niin kuin miettiä, keskustella ääneen
ja tavallaan ehkä tuoda myös osaksi sitten tätä meidän niin kuin yhteiskuntaa, jossa meillä on se niin kuin, meillä on ne tietyt mallit, jotka on rakennettu. Mm. Ja ehkä tämä koronavuosi kaikissa pahuudessaan niin ainakin osoitti sen, että mitkä niin kuin mallit, mitkä me ollaan rakennettu, niin ei tosiaankaan ole mitenkään valmiita. Että kyllä me saatiin ihmiset kouluista pois 2 viikossa ja yhtäkkiä 80% suomalaisista oli etätöissä. Niin kuin yllättävän nopeasti, jos me vaan haluttaisiin, niin asiat muuttuu. Mutta sitten me rakennetaan yhteiskunta, yksi prosessi tukee toista. Koulutusprosessi tukee rekrytointia, tukee sitä sun tätä ja tukee veronmaksua loppupeleissä ja tukee yhteistä hyvää. Että me ollaan vähän niin kuin omien mallien vankeja. Että niin. Se, niin. Kyllä, niin toi on niinku paremmin muotoiltu versio siitä just, että miten se yhteiskunta totalisoi tavallaan. Niin. Varmaan hyvin aikomuksin. Et siis ei siinä niinku loppujen lopuksi mitään, se on vaan se, että ei, niinku sanoit, ei ole sitä lopullista järjestelmää, joka toimii ihan kaikille. Sitä, niin, tai jos kaikki tekisi ihan mitä haluaa, ilmattaisi mitään niinku prosesseja, niin olisiko maailma parempi vai huonompi? No jollain mittarilla parempi varmaan, mutta olisiko se yhtä järjestäytynyt, olisiko meillä yhtä paljon niinku tavallaan hyvinvointia Suomen kaltaisessa maassa, niin ainakin niin kuin markkinauskovainen ja ihminen, joka uskoo näihin asioihin, niin sanoisi, että ei todellakaan. Mutta tietenkin vaikea sanoa. Niin. Joo, näitä on hankala. Toki meidän yhteiskunnassa on hyvät puolemme ja on joidenkin ja itse asiassa aika monenkin erakonkin mukaan toki niin kuin tiettyjä piirteitä, mitkä on ihan niin positiivisia, mutta joo. Oliko mitään mielenkiintoisia niin kuin maailmankatsomuksia tai näkemyksiä, jotka jäi sulle mieleen? Tai jotain ideoita, joku, niin kuin mieleen pilkahduksia, mitä näillä erakoilla oli, mikä saisit ymmärtämään, että asian voi nähdä myös näin. No niitä on varmaan ollut kyllä useampikin, mutta ehkä eniten mua on sykähdyttänyt tämä Marketta Horn. Hän niin kuin omassa NS-linkolalaisuudessaan ja sitten hän on kuitenkin Linkolasta poikkeava hahmo silleen, että hänellä on myös jonkinlainen utopia ehkä niin kuin paremmasta maailmasta. Että miten hänellä on ajatus siitä, että mitä niin kuin tämmöiseen niin kuin, semmoisen oikeasti niin kuitenkin kestävään nykyelämän muotoon kuuluu. Se on ehkä tämmöistä niin kuin ihan valtavirta-asukista, ihan voi mennä vähän niin kuin överiksi, mutta mun mielestä todella mielenkiintoista. Ja mikäli olen oikein ymmärtänyt, niin Marketta yrittää näitä ajatuksiaan kirjoittaa kirjaksi. Ja toivon todella, että näin tapahtuu. Koska tämmöistä niinku utooppista ajattelua ehkä ei meillä ihan hirveästi ole. Niin, sut leimataan heti naiviksi tai niinku, ei noin voi tapahtua, mutta kyllä niinku tarvitaan utopioita ihmisiä, jotka on vähän naiveja tälleen lainausmerkeissä. Yksi tosi mielenkiintoinen kirja on Rutger Bregmanin Utopia for Realists and How to Get There, tai jotain sen suuntaista. Ja sielläkin esitetään niinku valtavirrasta poikkeavia ideoita ja niin kuin, puhutaan köyhyydestä, puhutaan asunnottomuudesta ja miten niitä asioita voisi ratkaista. Ja sitten tavallaan, jos sä luet sitä niin kuin, nykyyhteiskunnan linssien läpi, niin sä oot silleen, että ei tämä tyyppi ymmärrä mitään. Sitten kun alkaa niin kuin, miettiä, niin sitten niin ne esitetty ratkaisut on loppupeleissä aika yksinkertaisia. Ja siellä on niin kuin, paljon hyviä ideoita. Ja välillä on niin kuin, hyvä, että joku kyseenalaista ja miettii niin kuin, vähän uudesta kulmasta asioita nimenomaan. Että jotenkin Siitä on niin paljon iloa, jos myös se tavallaan ne mielipiteet saisi enemmän tilaa. Joo, kyllä on ihan samaa mieltä. Et siinä on sitten ehkä vähän vaarana joskus se, että sitten siinä tulee vähän semmoinen olo, että tämä yksi ihminen alkaakin nyt opettaa meitä, että miten pitää elää. Ja monesti silloin nousee vähän karvat pystyyn, että älä sä tuu mulle sanomaan, että niihin on niinku syytä silleen suhtautua mun mielestä niinku lempeän avoimesti niinku kaikkeen uuteen ideointiin, että mikä siinä. Joo, niin hyvä pointti, koska toinen mielikuva, mikä erakoista joskus tai aika useinkin ilmenee, on tämmöinen niin kuin viisaus, on tämmöinen niin kuin yksinäisyyden kautta saavutettu viisaus.
ja se on kans tosi niin kuin se on yhtä dehumanisoiva käsitys ja epäinhimillistävä käsitys erakosta kuin semmoinen negatiivinen mielikuva siitä, että yksinäisyys on jotenkin niin kuin lähtökohtaisesti epätervettä. Ei se viisaus mielikuvakaan ole mikään lähtökohta. Mun mielestä nimenomaan se on ihan oikeasti, niin kuin kyseessä on ihminen, niin kuin kaikki muu, joka on tehnyt erilaisen päätöksen. Kyllä, kyllä. Joo, mutta on jo hyvä, kun sanoit ton, koska se on edelleen on nähtävissä sitä, että sen erakon luo mennään ihan niin kuin pyhiinvaellukselle, että mennään kuulemaan jotain niin kuin viisasta totuutta, että kun sinä olet täällä nyt sitten kymmeniä vuosia yksin eleskellyt ja miettinyt näitä asioita, niin mitä sanoisit? Niin, ja kukaan nyt sanoo, että se on miettinyt mitään. Se vaan, niin, se vaan muutti jonnekin, niin. Eikä nyt vaan niin kuin, että lähde menee täältä mun pihalta. Niin. Se on viisi. Niin, kyllä. Joo, ja musta tuntuu, että tämä on hyvä keskustelu siitä, että tämä ehkä osittain rikkoo niitä omiakin semmoisia ennakkokäsityksiä, mitkä huomasi, että ehkä on. Että kyllä, jos joku olisi sanonut ennakkokäsityksiä, että mikä on erakko, niin se olisi ollut just se partaveikko jossain Lapissa, joka ei ole netin äärellä, joka ei ole nähnyt ihmistä 12 vuoteen ja, niin. Ja niin kuin joka niin kuin sen seurauksena on unohtanut, miten puhutaan suomea tyyliin. Niin kuin, eihän se näin ole tietenkään. Niin, niin. Ja mun mielestä niin kuin, se on todella mielenkiintoista vaan se ajatus siitä, että niin kuin vaihtoehtoisia elämäntapoja pitäisi mielellään olla mahdollisimman paljon, koska se sitten pitää, se on semmoinen vähän niin kuin checks and balances, semmoinen niin kuin hyvä niin kuin mekanismi meille tarkastella sitä, mitä me tehdään tässä, niin kuin, mitä tämä iso pyörä niin kuin tuottaa ja tekee, ja semmoinen hyvä herätys välillä, niin lisää erakoita, ehkä pitää itsekin harkita asiaa ainakin hetkellisesti. Oliko mitään muuten, koska tavallaan niin kuin toinen vaihtoehto tosta tai semmoinen toinen muoto tosta voisi olla sitten tämmöinen niin kuin perhe-erakkous, eli niin kuin perheet, jotka elää erakossa, mutta ne elää kuitenkin keskenään. Ehkä ne on sitten enemmän näitä nimenomaan yhteisöjä, mitä mainitsit, missä mainitaan, että oliko nämä kaikki, ketä sä haastattelit, semmoisia, jotka eli niin kuin ihan täysin yksin? No mä tein sen valinnan tässä kirjassa, että joka eli yksin tai on elänyt sen tietyn vaiheen yksin. Että eihän se, että jos ryhtyy erakoksi, niin eihän se sitä tarkoita, että on lopuikänsä erakko. Niin, voi sen valinnan tehdä sitten myös takaisinpäin. Et mun mielestä Marketta Horn sanoi tuosta hyvin, että jos erakko kärsisi ja tuntisi itsensä yksinäiseksi, niin eihän olisi erakko. Että hän niin kuin tulisi sieltä pois. Että sen takia ei se ole niin traagista, mitä joku voi ajatella. Vaikka mä en tarkoita tällä sitä, etteikö Suomessa olisi myös niin kuin oikeasti syrjäytettyjä ja kaihdettuja ihmisiä. Mutta se on ehkä, voi olla vähän eri ilmiö, mutta nämä voi tietysti joskus vähän niin kuin lomittuakin. Mutta ehkä kyllä, niin syrjäytynyt ja erakko on niin kuin ainakin mun sanavarastossa niin kuin kuitenkin aika eri asia. Jotenkin se erakkous kuitenkin jollain tapaa sisältää sen oman valinnan, kun taas syrjäytyminen niin harvemmin on vapaaehtoista. Joo. Niin, joo, kyllä. Mä sanoisin myös, että ne japanilaiset hikikomorit on enemmän syrjäytyneitä kuin erakoita tämän niin kuin Marketta Horn -määritelmän mukaan. Ja mä niin kuin näen ton erotuksen ja on ehkä hyvä varoa sitä, että tuo niin kuin syrjäytyneen yksinäisyyden tähän keskusteluun mukaan niin kuin vaan heittämällä samaan niin kuin hengenvetoon, kun puhutaan erakoista, koska kyseessä on erilainen asia. Mutta se on ihan totta, että mä en usko, että ihmiset ymmärtää, kuinka isoa roolia yksinäisyys hiljaisuudessaan pelaa nykyyhteiskunnassa. Ja kuinka niin kuin ison tyhjän kolon se jättää siihen niin kuin, informaatioyhteiskunnan mölinään. Kyllä. Kyllä. Mutta kyllä, se oli tosi hyvin sanottu, Vili, mä en muista mitä sä tarkalleen sanoit sen, mutta siis kun siinä on, se, että on olemassa erilaisia niin kuin vaihtoehtoisia elämäntapoja ympärillä, niin, ja sit säkin sanoit, että se on hyvä tapa peilata sitä omaa elämäänsä, ja siis mä asun nyt täällä Tanskassa, ja tää on tietenkin niin kuin Pohjoismaa, aika samankaltainen maa kuin Suomi, mutta kuitenkin niin kuin vähän erilainen. Elämänrytmi on vähän erilainen, tavat on vähän erilaisia, kaikki on niin kuin jotenkin vähän erilaista. Ja jos asuu vaan yhdessä paikassa, niin on helppo saada semmoinen niin kuin alitajuntainen käsitys siitä, että tämä on se, miten eletään. Ja tämä on niin kuin se ainoa mahdollinen elämisen tapa, ja kaikki muut on vähän pielessä. Mutta sitten kun on jonkun uuden elämän
tyylin keskellä, niin ehkä ymmärtää paremmin sen, että näinkin voi elää ja voi elää jopa ihan hyvin. Ja se, sä peilat sitä omaa alkuperääskin ihan eri tavalla. Sä näet sen vähemmän lähtökohtaisena, kun sä näit silloin, kun sä pidit sitä ainoana mahdollisena. Joo, kyllä se on tismalleen juuri näin. Et sen takia olisikin hauskaa, että ihmiset jotenkin nimenomaan niin kuin avoimemmin suhtautuisi ihmisten erilaisiin tarinoihin ja niin kuin elämäntapoihin. Niin ehkä myös makroskaalassa, kun me mietitään tässä nyt maailman kehitystä ja puhutaan siitä, että nostetaan loput 2 miljardia ihmistä myös niin kuin köyhyydestä pois, niin tietenkin niin kuin se on tärkeä tavoite ja ehdottomasti pitää tapahtua, koska sen seurauksena tulee myös paljon hyvinvointia ja päästään niin kuin semmoisesta, niin päästään yli sen tietyn kynnyksen, mutta sitten sen jälkeen niin kuin tavallaan se keskustelu siitä, että niin kuin tavallaan jota ohjaa länsimaat ja niin kuin pitkälle niin kuin ennäs kehittyneet maat, niin ohjaa sitten keskustelua, että minkälainen siitä näistä lopuistakin maista tulisi tai minkälaista elämää kaikkien pitäisi elää, niin ehkä siinäkin vaiheessa olisi niin kuin hyvä miettiä, että ei nyt tämä länsimainen elämäntapa ole mikään absoluuttinen totuus todellakaan. Että niin kuin siinä matkalla varmaan voidaan päätyä sitten johonkin, niin kuin, ehkä johonkin vähän fiksumpaan ja parempaankin, koska ei ole niin paljon, tai tässä pystyy vielä tekemään niin kuin matkan varrella asioita toisin, mitä länsimaat on tehnyt ja mihin nyt ehkä herätään. Ja se on niin ehkä hyvä ymmärtää kanssa nytten, kun niin kuin puhutaan siitä köyhyyskeskustelusta ja siitä, että seuraavan 100 vuoden sisällä varmaan saadaan niin kuin maailman kaikki bruttokansantuotteet sellaiselle tasolle, missä kukaan ei toivon mukaan enää elä absoluuttisessa köyhyydessä, niin se on tietenkin vain yksi mittari, että mitä kaikkea muuta sitten se tarkoittaa, niin se jäisi ainakin keskusteltavaksi. Kyllä, kyllä. Niin. Kyllä, kyllä. Joo. Absoluuttisesta köyhyydestä on varmaan Suomessakin, kuinkahan kauan sitten nyt on mennyt, kun tavallaan nykyään meillä ei voida ehkä puhua pikemminkin suhteellista köyhyyttä on kyllä edelleen, mutta ei ehkä ihan niinkään absoluuttista. Että olisiko siinäkin mennyt joku 100 vuotta tai vähän vajaa? Niin. Kyllä. Joo, ei varmaan edes melkein sitäkään. Niin, ei sitäkään. Et, kyllä se sieltä niinku tällä tahdilla, niin kunhan me ei pilata tätä palloa, me voidaan pilata, mutta me voidaan, voidaan oma elämänne pilata aika hyvin. Kyllä niinku just eilen puhuttiin, että kyllä luonto ja maapallo säilyy eri muodossa, mutta siis mehän täältä lähdetään, jos niinku homma menee pieleen. Että. Kyllä, mutta kyllähän nyt jo moni laji on karsiutunut ja muuta, että kyllä mun mielestä vois niinku todellakin alkaa ajatella enemmän myös niitä muita lajeja kuin ihmislajia. Tekisi ihan hyvää varmasti. Niin eikö nyt, mikä se oli se sarvikuono? Joo, se valkoinen sarvikuono. Kuoli sukupuuttoon. Joo. Oi, et, ihan niin kuin nyt on se kyllä surullista. Niin, tai se oli tämmönen, mä en tiedä mikä se termi on, tekninen sukupuutto viimeinen. Niin. Joo. Viimeinen uros yksilö kuoli pois, niin kyllä. Näin on. Mut kiitos kun tulit. Milla, tää on ollut tosi mielenkiintoista. Joo, kiitoksia. Pitää ehdottomasti lukea Erakot-kirja. Ja lukekaa siis kyllä. Myös, jos haluatte tietää lisää erakoista. Ja tää oli siis silmiä avaavaa keskustelua. Tää oli just sitä, mitä mä luulin, että tää hyvässä tapauksessa on. Niin olikin. Joo, jos erakot on peili, niin kuin muille ihmisille, niin tämä jakso oli jotenkin, niin kuin ainakin itselleni, jotenkin peili omiin elämäntapoihin. Musta ei siis tule erakkoon just nyt, mutta tämmöiset hetket on tosi hienoja, missä pääsee vähän tarkastelemaan ulkopuolisen silmin. Ne on tosi arvokkaita. Joo, omaa meininkiä. Kiva. Ensi kerralla kun stressaa ja vetää 7. palaverin ja juo sen jonkun, vetää sen tuplapatukaa autossa, niin voi miettiä, että niin, tämä on niin kuin aika itse valittua loppupeleissä, että täällä ollaan yhteiskunnan armoilla. Kyllä, kyllä. Ihan hyvä. Kiitos niin paljon, että tulit. Ja kiitos kaikille katsojille ja kuuntelijoille. Kertokaa, että jos te olisitte erakkoja, niin minkälaisia erakkoja te olisitte. Palataan ensi jaksossa. Moi moi.